Haluaisitko oppia suomen kieltä ja saada lisää tietoa suomalaisesta työelämästä ja yhteiskunnasta? Ehkä etsit työpaikkaa tai mietit, mitä haluaisit opiskella. Tai ehkä tiedät jo, mitä haluaisit tehdä, mutta tarvitset tukea saavuttaaksesi unelmasi. Liven monipuolisesta tarjonnasta löydät juuri sinulle parhaat palvelut. Meiltä saat myös yksilöllistä tukea oppimisen ja työllistymisen haasteiden selvittämiseen ja omien vahvuuksiesi löytämiseen. Livessä sinua tuetaan onnistumaan. Autamme juuri sinulle sopivan työn tai koulutuspaikan löytämisessä. Livessä saamasi tuen myötä löydät monipuolisempia polkuja elämässäsi etenemiseen. Jos tällaiset palvelut kuulostavat sinulle hyödyllisiltä, ota rohkeasti yhteyttä Liven palvelupisteeseen. Löydät yhteystiedot Liven verkkosivuilta. Tervetuloa!